Mun nimi on tosiaan Niklas Vuorinen ja mä oon Nordnetin asiakaspalvelusta. Ja tänään webinaarin tarkoituksena tai aiheena on Nordnetin verkkopalvelu tutuksi. Eli käydään ihan perusominaisuudet läpi. Eli webinaarin jälkeen olisi tarkoitus, että jokainen osaisi tehdä meidän palvelussa rahansiirtoja, toimeksiantoja ja ylipäätään navigoida, että mistä löytyy mitäkin. Eli käydään ihan perusasiat läpi. Tässä kun avaatte meidän sivun ja ennen, tai kun olette kirjautunut sisään, niin siinä tulee tämän näköinen näkymä. Mutta tuosta sisään kirjautumisesta alkuun muutama sana. Eli palvelun oikeasta yläkulmasta löytyy kirjaudu sisään -painike. Mulla ei nyt sitä tässä ole, kun mä oon noilla testitunnuksilla jo sisällä, mutta käytännössä siinä syötetään käyttäjätunnus ja salasana. Ja niissä on hyvä huomioida se, että käyttäjätunnuksessa ei voi olla lainkaan isoja kirjaimia, ja sitten taas salasanassa pitääkin olla isoja kirjaimia, numeroita ja erikoismerkkiä, tietenkin pieninkin kirjaimia. Ja jos ne salasanat tai käyttäjätunnus pääsee unohtumaan, niin siitä kirjaudu sisään -kohdan kautta saa tilattua uudet. Et siinä noin viikon verran kestää, kun ne saapuu perille, niin se on suositeltavaa pitää tietenkin muistissa nuo tunnukset. Mutta sitten kun ollaan kirjauduttu sisään, niin päästään tähän palvelun yleisnäkymään. Eli siinä näkyy omat salkut ja tilit. Meillä on tässä testisalkussa yksi osake- ja rahastosalkku ja sitten yksi talletustili. Talletustilin funktio on ainoastaan se, että siellä saa rahavaroille hieman parempaa korkoa kuin tuolla salkun puolella. Mutta muuten käytännössä kaikki sijoitusasiat hoidetaan tuolla osake- ja rahastosalkun puolella. Ja jos tarvitsette jossain vaiheessa esimerkiksi meidän lomakkeita varten tai muuten esimerkiksi arvo-osuustilinumeroa, niin se löytyy tästä yleisnäkymästä ja myös salkkunumero tuossa ylhäällä. Ja tästä pystyy näkemään koko omistuksien kehityksen tänään ja sitten omistuksien määrän yhteensä. Ja jos olette Shareville kiinnostuneita, niin tässä on sitten linkit Shareville pääsyyn. Mutta mennään sitten tuonne salkun puolelle. Eli ensimmäiseksi meillä aukeaa tämä salkun yleisnäkymä, jossa näkyy käytännössä se, että mitä kaikkea siellä salkussa on. Meillä on aika monimutkaisen näköinen tämä meidän testisalkku, kun täällä on velkaa ja kaupankäyntilimiittiä ja eri valuuttatilejä. Mutta käytännössä mitä tässä useimmilla näkyy, niin on oma rahasaldo ja sitten omistuksien markkina-arvo ja sitten nämä yhteenlaskettuna, eli salkun arvo yhteensä. Ja toki tästä näkyy salkun kehitys kyseisenä päivänä. Sitten tässä on vapaana kaupankäyntiin -osio. Siinä näkyy käytännössä toi rahasaldo ja sitten jos on jotain luottolimiittiä tai tällaista päivän sisäistä ostovoimaa aktivoinut, niin ne myös. Ja toimeksiantoihin liittyen kannattaa se huomioida, että jos ajatellaan, että tässä olisi 1 000 euroa ja tehdään vaikka 500 euron ostotoimeksianto, niin silloin se tai käytettävissä oleva määrä pienenee sillä ostotoimeksiannon määrällä. Ihan siitä syystä, ettei vahingossa pääsisi ostamaan salkkua miinukselle, vaikka täällä saldossa se 1 000 euroa voi vielä näkyäkin, jos toimeksianto ei ole vielä toteutunut. Vieressä näkyy myös valuuttatilit, eli meillä on mahdollista avata valuuttatilejä eri valuutoille, jos lähinnä sitä varten, että jos aikoo käydä kauppaa ulkomaalaisilla osakkeilla, tai sitten jos muuten vaan haluaa ottaa valuuttapositioita.
oikealla näkyy vielä salkun kehitys yhtenä kuukautena, mutta siitä löytyy pidempiaikaista kuvaa ja sitten tuolta salkkuraportista, johon päästään kohta. Tässä yhteenveto-osiossa näkyy osakkeet ja siinä oikeastaan heti ensimmäisenä vasemmalla on osto- ja myy-painikkeet, eli jos haluaa lisätä tai vähentää omistuksia tietyssä osakkeessa, niin tuosta pääsee näppärästi toimeksiantoja syöttämään. Tietysti tuotteen nimi, kohdevaluutta. Tässä esimerkiksi, jos on Yhdysvalloista ostanut osakkeita, niin näkyy sitten dollareina, eli USD. Omistuksen kappalemäärä, keskikurssi, eli keskikurssi on se hinta, että jos olette ostanut useammassa erässä esimerkiksi osakkeita, niin se on niiden erien keskimääräinen hankintahinta. Tämä lainoitusarvokohta kuvaa sitä, että paljonko näillä omistuksilla on niin kuin vakuusarvoa, jos meille päätyy luottolimiittiä aktivoimaan, eli silloin voisi ottaa lainaa käyttöön niin, että salkku toimisi sen lainavakuutena. Mutta jos ei tuota luottolimiittiä ole, niin sitten tämä on aika merkityksetön. Sitten näkyy ihan osakekohtaisesti, että kuinka kurssit on tänään kehittyneet. Tietysti osakkeen tai muun instrumentin kurssi. Ja sitten koko omistuksen markkina-arvo paikallisessa valuutassa, eli se saattaa poiketa euromääräisestä arvosta, jos on esimerkiksi Ruotsin kruunuissa ostanut jotain Tukholman pörssin osaketta. Ja sitten vielä ihan oikeassa reunassa tämä omistuksen tuotto siitä, kun on osakkeita käytännössä ostanut. Jos on ostanut vaikka vuosi sitten, niin tässä näkyy se, että paljonko on tuotto siitä vuodesta tähän päivään, ja sitten tässä tuotto tänään näkyy vain kyseisen päivän muutosprosentti. Ja meillä on tässä yleisnäkymässä eritelty rahastot erikseen ja osakkeet ja muut pörssinoteeratut arvopaperit erikseen, niin rahastoilla näkyy sitten samat tiedot tuossa alapuolella. Tässä yleisnäkymässä on vielä toi ostoerittäin välilehti, joka on ihan hyvä pitää mielessä, jos on osakkeita tai muita arvopapereita ostanut erissä, niin Suomessa kun noudatetaan tuota FIFO-periaatetta verotuksessa, niin että aina ensimmäiseksi ostetut osakkeet myydään ensin, niin täältä pystyy tarkistamaan ne ostoerät, että milloinkaan on osaketta ostanut ja kuinka monta kappaletta ja mihinkä kurssiin. Niin tässä voisi yhden osakkeen kohdalla olla vaikka 10 erää, niin se on hyvä pitää mielessä. Sitten täällä oman salkun alla on nämä valuuttatilit. Voidaan ne vilkaista tuosta. Eli jos olette kiinnostuneita käymään kauppaa ulkomaalaisilla osakkeilla ja itse tekemään valuutanvaihdot, tai sitten muuten vaan ottamaan valuuttapositioita, niin se onnistuu täältä. Ihan tässä on avaa tilipainikkeet, jos ei sitä valuuttatiliä ole vielä avannut. Käytännössähän ulkomaankaupan käynti menee niin, että siinä on kaksi vaihtoehtoa. Ensimmäinen on se, että jos näitä valuuttatilejä ei halua avata, silloin Nordnet suorittaa valuutanvaihdot automaattisesti. Ja silloin se valuutanvaihtokustannus on hieman suurempi, eli silloin valuutan osto- ja myyntikurssin erotus on 0,50%, mutta jos itse päädytte avaamaan valuuttatilit ja huolehditte itse valuutanvaihdoista, niin silloin tämä erotus on 0,15%. Ja valuuttatilien aktivoiminen ja avaaminen on ihan maksutonta. Valuutanvaihdot
suoritetaan 3 kertaa pankkipäivässä, noin 12.30, 18.00 ja 23.00. Tässä on 2 eri tapaa oikeastaan tehdä valuutanvaihto, eli vaihda kaikki toiminta vaihtaa juuri sen valuuttatilin saldon euroiksi. Eli jos ajatellaan, että meillä on tässä nyt reilu 500 Ruotsin kruunua, niin jos mä painaisin tuosta vaihda kaikki, niin seuraavassa valuutanvaihtoajossa, eli noin 18.00, Ruotsin kruunu valuuttatili menisi nollille ja sitten nämä kruunut vaihdettaisiin euroiksi, joka tekisi tuon noin 57 euroa. Toinen tapa on tehdä tällainen niin kuin itse määrätty valuutanvaihto, eli valitaan, että mitä valuuttaa halutaan ostaa tai myydä. Et jos valitaan esimerkiksi, että halutaan ostaa valuuttaa euro valuutalla SEK, niin tähän voitaisiin kirjoittaa, että vaihdetaan 50 niin, että ostetaan 50 euroa ja meidän SEK-tililtä lähtisi toi noin 467 SEK:iä. Tapahtumat ja laskelmat sivu on sitten hyvin käytännöllinen, eli sieltä näkyy käytännössä kaikki tilitapahtumat, mitä on tuolla salkun puolella tapahtunut. Eli jos olette tehnyt talletuksia, kauppoja, nostanut rahaa, oikeastaan ihan mitä tahansa, niin ne aina päivittyy tänne tapahtumat ja laskelmat sivulle. Kauppoihin liittyen on hyvä huomata se, että jos teet tänään kaupan, niin se kauppalaskelma tulee tänne tapahtumat ja laskelmat sivulle vasta huomiseksi. Ja tältä saa valittua aikavälin niin, että voi hakea esimerkiksi viime vuoden tapahtumia. Tähän voi ihan suoraan muokata noita päivämääriä tai sitten käyttää tätä kalenteritoimintoa. Ja sitten saa valittua tietyt tapahtumatyypit. Esimerkiksi jos halutaan katsoa kaikki ostot ja myynnit tänä vuonna, niin voidaan valita toi. Ja sitten toki voi valita vaan tietyn arvopaperinkin, jos haluaa esimerkiksi etsiä, että milloinkohan tuli ostettua tai myytyä jotain tiettyä osaketta. Ja sitten voisi valita tuon tapahtumavaluutan vielä. Ja tuosta kun painaa päivitä painiketta, niin sivu etsii vaan sitten kaikki ostot ja myynnit. Ja mä nyt vaihdoin vuodeksi tuon 2015, niin tähän tulee listausta kaikista meidän testisalkun kaupoista. Eli mitä tässä käytännössä näkyy on tapahtumapäivä, tapahtumatyyppi, kuvaus, eli mistä arvopaperista on kyse. Jos tämä kaupankäyntikoodi ei välttämättä kerro hirveästi, niin tässä sivun vasemmassa reunassa on plusmerkki, jota klikkaamalla saa tarkemmat tiedot näkyviin. Niin täältä näkyy, että arvopaperina on ollut Stora Enso tässä tapauksessa. Sitten kappalemäärä, kurssi, kauppasumma yhteensä, valuutta, valuuttakurssit ja tapahtuman jälkeinen saldo ja sitten vielä kauppalaskelma. Eli jos haluaa jostain syystä printtailla näitä vaikka itselleen talteen, niin tuota kauppalaskelmaa klikkaamalla saa tällaisen erillisen tarkan laskelman näkyviin ja siitä näkyy esimerkiksi sen kaupan välityspalkkiokin. Sitten voidaan nopeasti näyttää tämä luotot ja lainat sivu. Eli täällä näkyisi, jos olisi meille aktivoinut luottoa. Se vaatii erilliset kirjalliset kirjallisen luottohakemuksen ja sitten intraday limiitti. Ja
tämänhetkinen lainakorko. Ja tässä on sitten vielä meidän tällaista uudesta superluotosta hieman juttua. Mutta mennään suoraan tuonne salkkuraporttiin. Eli täältä saa sitten haettua salkun tilanteen jonain tiettynä päivämääränä. Eli jos haluaa vaikka katsoa, että mikä oli salkun tilanne vuodenvaihteessa, niin täältä sen saa katsottua. Ja täältä saa myös paremmin kuvaajan, että mikä on ollut esimerkiksi, tai millainen on ollut salkun kehitys vaikka 3 vuonna. Tai minä tahansa, että tästä voi vapaasti valita nämä päivämäärät. Ja sitten kun painaa valittu ajanjakso, niin saa sen aikavälin kehityksen näkyviin. Raportista saa myös tuon PDF:n, jos haluaa niitä ottaa ylös. Esimerkiksi jos on yritysasiakkaita kuuntelemassa, niin kirjanpitoa varten toi PDF on ihan näppäri, niin voi sitten kirjanpitäjälle lähettää. Täältä näkyy tosiaan sitten vähän allokointia, että mitenkä on omistukset salkussa hajautettu. Siinä nyt on pohjoismaiset osakkeet, muut osakkeet, rahastot, korkotuotteet, muut sijoitukset ja likvidit varat. Ja sitten se, että paljonko on omaa pääomaa salkussa yhteensä. Ja sitten tässä on eritelty nämä omistukset vielä siinä siltä päivämäärältä ja näkyy vielä nämä ihan perustiedot, että keskikurssit, kappalemäärät, markkinakurssi, markkina-arvo ja sitten toteutumaton tulos, että paljonko sinä päivänä tässä omistuksessa on ollut voittoa tai tappiota, jos osakkeet olisi myynyt. Ja täältä saa näitä tapahtumat painikkeella. Käytännössä tuon tapahtumat ja laskelmat sivun tapahtumat näkyviin tältä tietyltä aikaväliltä. Ja ihan yleisesti niin täältä ylärivin otsikoista, jos klikkaa salkku, niin pääsee näihin samoihin sivuihin. Ja tämä on muutenkin sellainen, että oikeastaan suurin osa toiminnoista löytyy tuon salkkuvälilehden alta, niin sieltä kannattaa aloittaa etsiminen, jos on joku hukassa. No jos on uusia asiakkaita, niin toki kaupankäynti vaatii sitä, että salkkuun siirtää ensin rahaa. Ja se rahan siirto on suositeltava tehdä meidän palvelun kautta, koska silloin rahan saa siirtymään ihan saman tien reaaliaikaisena. Ja talletuksen pääsee tekemään tosiaan täältä salkku-otsikon alta. Ja sieltä löytyy tilisiirrot kohdan alapuolelta talletukset. Ja talletuksissa on 2 vaihtoehtoa. Toinen on tällainen reaaliaikainen talletus tässä sivun vasemmalla puolella. Se on ehdottomasti se suositeltava keino. Eli tästä valitaan oma pankki ja sitten oma salkku ja summa, joka halutaan siirtää. Ja sen jälkeen jatketaan paina, niin talletus vahvistetaan vielä oman pankin verkkopankkitunnuksilla. Ja sitten kun on tämän vahvistuksen tehnyt, niin rahat näkyy Nordnet-salkussa saman tien. Se kannattaa huomioida, että yöaikaan tämä ei valitettavasti toimi, että siinä on tällainen rajoitus kuin 22.45-07, niin kannattaa välttää siirtojen tekemistä tuohon aikaan. Ja siitä vielä, kun tuohon aukeaa se vahvistusikkuna, niin on tärkeää huomata, että sitä ei saa sulkea oikean yläkulman ruksista, vaan pitää käyttää näitä palaa myyjän palveluun ja sulje ikkunapainikkeita. Toinen keino tehdä talletus on sitten tällainen manuaalinen talletus. Eli täältä
sivun oikeasta alareunasta, kun klikkaa tee manuaalinen talletus, niin löytyy nämä viitesiirtotalletuksen ohjeet. Eli täältä voi etsiä tämän oman pankin tilinumeron ja sitten oman henkilökohtaisen viitenumeron, niin näiden avulla saa tehtyä siirron oman pankin kautta tällaisena normaalina maksutapahtumana. Kannattaa huomioida, että siinä kestää noin 1-3 pankkipäivää sitten, kunnes raha näkyy salkussa. Ja tässä on erityisen tärkeää huomata käyttää tätä omaa viitenumeroa, koska muuten se raha ei löydä automaattisesti perille omaan salkkuun. Eli se toki saadaan sitten maksutietojen perusteella kohdistettua, mutta tulee ylimääräistä viivettä ja vaivaa. Se tässä viitesiirrossa on hyvä, että jos esimerkiksi on salkkuja avannut vaikka lapsille tai isovanhemmat haluaa siirtää lapsen salkkuun tai vastaavaa, niin heille voi antaa tästä heidän käyttämän tilin, eli esimerkiksi Nordean tilinumeron ja sitten lapsen viitenumeron, niin niiden avulla voi sitten muutkin sukulaiset tallettaa lahjarahoja esimerkiksi lapsen salkkuun. Ja täältä tilisiirrot-kohdan alapuolelta löytyy myös nostot, vastatilit ja sisäinen tilisiirto. Käytännössä vastatileillä tarkoitetaan sitä tiliä, jonka olet etukäteen meille ilmoittanut, niin että sinne pystyt meidän verkkopalvelun kautta tekemään nostoja. Ja jos mennään tuonne nostot-sivulle, niin tämä on hyvin simppeli, että tässä näkyy vain summa, jonka haluaisit nostaa, ja sitten tämä oma vastatilinumero, jolle siirto tehdään. Ja sen jälkeen, kun painaa jatka, niin tämä nostopyyntö rekisteröidään, ja nostot käsitellään 2 kertaa pankkipäivässä. Ensimmäinen on noin 10.45 ja toinen noin 14.15. Ja jos noston tekee ennen tuota 10.45, niin useimmiten rahat näkyy vastatilillä samana päivänä, mutta kuitenkin sitten viimeistään seuraavana pankkipäivänä. Täällä vastatilitosiossa voi vain tarkistaa hallinnoida näitä omia vastatilejä, että jos on meille voi ilmoittaa toki useammankin vastatilin, mutta niiden kaikkien tulee olla Nordnet-salkun omistajan nimissä. Mutta toki jotkut käyttää useampaakin tiliä, niin voi ne meille ilmoittaa. Ja vastatilin ilmoituksen voi yksityishenkilöt tai täysi-ikäiset yksityishenkilöt tehdä täältä meidän viestikeskuksen kautta, joka löytyy palvelun oikeasta yläreunasta, niin lähettämällä vapaamuotoisen viestin, että haluan ilmoittaa tämän ja tämän tilin vastatilikseni. Jos kyse on alaikäisestä henkilöstä tai yrityksestä, niin siinä vaiheessa tarvitaan sitten kirjallisena se vastatilin ilmoittaminen. Ja kun meillä on mahdollista avata useampiakin salkkuja tai esimerkiksi juuri talletustili, niin näiden omien tilien välillä pystyy toki siirtämään rahaa reaaliaikaisesti, ja se onnistuu täältä sisäinen tilisiirtokohdan kautta. Eli valitaan täältä oma salkku ja sitten vaikka oma talletustili ja taas summa, ja painetaan jatka, niin raha siirtyy saman tien. Okei, ja sitten kun ollaan palveluun siirretty rahaa, niin tulee toi kaupankäynti todennäköisesti ajankohtaiseksi. Ja sitä varten täytyisi tietysti löytää niitä osakkeita tai muita arvopapereita. Niin ihan yksinkertaisin tapa on tämä palvelun vasemman yläkulman etsi osakkeita, rahastoja tai muita arvopapereita haku.
Eli jos tietää suoraan, että mihinkä haluaisi sijoittaa, niin sitten tähän voi kirjoittaa vain osakkeen nimen. Nyt esimerkiksi Fortumia etsittäisiin, niin sieltä ensimmäisenä tulisi tämä Fortumin osake. Ja tästä klikkaamalla saa osakkeen tiedot näkyviin. Ja täältä sitten löytyy osta ja myy painikkeet. Tarjoustasot voi tuosta tarkistaa. Ja sitten toki osakkeen kurssikehityksen. Täällä on sitten uutisia ja hieman välittäjätilastoja myös näkyvillä. Ja tuossa oikeastaan löytyy myös ylärivin otsikoista tällainen käy kauppaa -painike, josta pääsee myös toimeksiantoa syöttämään. Käydään hetken päästä tämä toimeksiannon syöttäminen vähän tarkemmin läpi. Mutta sitten täältä löytyy yleishyödyllistä tietoa tai yritystieto. Sitten historiallista kurssitietoa, avainlukuja. Jos haluaa esimerkiksi viime vuoden osinkotuotolla laskettua osinkotuottoennustetta katsoa tai muita tunnuslukuja, niin ne löytyy täältä. Ja sitten myös erinäköisiä viputuotteita löytyy myös näihin osakkeisiin. Toinen näppärä paikka on täältä markkina otsikon alta, kun valitsee täältä osakekurssit vasemmalta. Eli täältä löytyy omat listat. Tänne voi itse kerätä haluamiansa osakkeita omille seurantalistoille. Eli se on mahdollista tehdä sitten osakekurssit, viputuotteita, optioita, korkotodistuksia, ETF-ja, sertifikaatteja, hyödykkeitä ja korkotori tarjoaa noita korkosijoituksia. Voidaan vilkaista tuosta toi osakekurssit alkuun. Eli tähän tulee oletuksena markkinapaikaksi Suomi, Helsingin pörssipäälista ja suuret yhtiöt. Eli tätäkin listaa on mahdollista muokata, mitenkä haluaa, että jos haluaa ulkomaalaisia osakkeita, niin tuosta voi valita markkinapaikan. Sitten tietyn listan ja tästä sitten yhtiön koo voi valita, että haluaako suurta, keskikokoista vai pieniä vai jopa kaikkia katsella samaan aikaan. Ja taas päivitä painiketta painamalla saa sen listan päivitettyä. Ja tämä on hyvin, hyvin simppeli, että tässä näkyy osakkeen nimi, viimeisen kauppahinta, muutos kohdevaluutassa, sitten muutos prosenteissa, nämä osto- ja myyntitasot, päivän ylin kauppahinta, alin kauppahinta ja sitten päivän osakevaihto ja kellon aika, että se on reaaliaikainen aina kun päivittää sivun. Sitten tosiaan täältä omat listat valikosta, niin voi koota ihan haluamansa seurantalistan niin, että laittaa vaikka 10 osto- tai myyntisuosikkia siihen listalle ja niiden kehitystä tai ylipäätään seuraamista voi täältä tehdä. Eli täältä löytyy sitten myös tällainen tuottovälilehti, josta voi tarkistella yhtiöiden pidemmän aikavälin tuottoja, että se löytyy ihan 5 vuoteen asti ja näitä voi sorttailla niin, että klikkaa tuosta, niin saa näkyviä, että mikä on parhaiten tuottanut 5 vuoden aikavälillä. Ja myös nämä avainluvut löytyy tällaisena listamuotoinen. Okei, siirrytään sitten siihen kaupankäyntiin, eli voidaan tuosta, no jos käytettiin sitä Fortumia esimerkkinä, niin tänne viimeisimmät haut kohtaan jää nämä meidän viimeiset haut myös näkyviin, niin sieltä voidaan valita tuo
Fortumin osake. Ja sitten kun mennään käy kauppaa osioon, niin täällä päästään sitten se varsinainen toimeksianto syöttämään. Eli täällä näkyy tilin saldo ja sitten se, että paljonko on käytettävissä kaupan käyntiin. Ja tämä käytettävissä osio tosiaan huomioi sen, että jos on jo voimassa olevia ostotoimeksiantoja, niin ne sitten hetkellisesti syö sitä käytettävissä olevaa saldoa, ettei tosiaan vahingossa pääse saldoa ostamaan miinuksella. Ja tässä näkyy kaupankäyntikoodi ja omistus, kuinka monta kappaletta omistetaan sitä. Ja sitten tosiaan syötetään kappalemäärä, eli kuinka monta kappaletta osakkeita haluttaisiin ostaa ja mihinkä kurssiin. Meidän palvelu tarjoaa automaattisesti viimeisintä kauppahintaa kurssiksi, mutta se ei automaattisesti tarkoita sitä, että siihen hintaan toimeksianto toteutuisi, koska nämä tarjoustasot saattaa muuttua käytännössä ihan joka sekunti. Nyt jos ajatellaan, että ollaan ostamassa osakkeita, niin tähän voi verrata tätä myyntikurssia, eli myyntikurssi näyttää sen, mihinkä hintaan joku on matalimmillaan tällä hetkellä valmis myymään osakkeita. Eli tällä hetkellä se olisi toi 12,55, niin jos nyt syötettäisiin siihen hintaan toi ostotoimeksianto, niin kauppa syntyisi, jollei sitten juuri tällä sekunnilla ole toi tarjous sieltä poistunut. Nyt se on näköjään hieman tippunut, niin oltaisiin todennäköisesti saatu sentti parempi kurssi. Ja ostettaessa ja myytäessä molemmissa on hyvä huomioida se, että nämä pörssitoimeksiannot toteutetaan aina parhaaseen mahdolliseen kurssiin. Eli jos ajatellaan, että ei ole ihan välttämättä sentistä kiinni, että mihinkä kurssiin tämä toimeksianto toteutuu, niin on suositeltavaa laittaa hieman yläkanttiin tuo toimeksianto. Eli jos nyt ajatellaan, että laitettaisiin ostotoimeksianto Fortumille kurssiin 13 tasan, niin se silti toteutuisi tuohon parhaaseen myyntitarjoukseen, eli tällä hetkellä 12,54. Ja sama sitten myytäessä, että jos ajatellaan, että laitettaisiin myyntiin 12 euron kurssilla, niin se silti toteutuisi tuohon parhaaseen mahdolliseen ostotasoon, eli tuohon 12,53 tällä hetkellä. Eli sitä ei sinänsä kannata pelätä, että vahingossa laittaa hieman korkeamman kurssin, koska aina noin toimeksiannot toteuttaa parhaaseen mahdolliseen kurssiin. No, tässä sivulla vielä näkyy tuo kauppasumma tai arvioitu kauppasumma, että se lasketaan ihan tuo kappalemäärä kertaa kurssi ja plus välityspalkkio. Eli meidän palvelussahan välityspalkkiot pelotetaan vasta kaupan jälkeisenä yönä. Eli jos nyt tekee kaupan, niin saldoa ei kannata päästä ihan nollille, koska ensi yönä on sitten myös välityspalkkio pelottunut. Ja tässä on vielä sitten muut ehdot toimeksiannolle, esimerkiksi tämä voimassaoloaika. Eli toimeksiannot on lähtökohtaisesti voimassa sen pörssipäivän, kun toimeksiannon syöttää. Tai jos toimeksiannon syöttää esimerkiksi viikonloppuna tai pörssin ollessa kiinni, niin sitten seuraava pörssipäivä. Ja sitä voimassaoloaikaa voi halutessaan muuttaa vaikka pidemmällekin, eli voi laittaa vaikka pariksi viikoksi, että ollaan valmiita ostamaan Fortumia, vaikka jos kurssi laskisi 12 euroon, niin voidaan jättää tällaisia niin sanottuja pilkkejä tuonne markkinalle. Sitten näytettävä määrä. Me voidaan kikkailla niin, että laitettaisiin näkyviin vaan puolet kerrallaan tästä toimeksiannosta tai mitä tahansa, mutta se harvemmin on ajankohtaista näissä etenkin
vaihdetummissa osakkeissa, jossa on tuhansia osakkeita, käytännössä jokaisen sentin tai sentin murto-osankin välein. Et sitä lähinnä suuremmat sijoittajat voi käyttää, ja etenkin vähävaihtoisissa osakkeissa, että ei näytä, että on hirveä määrä tavaraa ostossa tai myynnissä. Näitä ehdoista voi valita vielä sitten normaalin rajahintaisen toimeksiannon lisäksi fill or kill -toimeksiannon tai fill and kill -toimeksiannon. Lyhykäisyydessään toi fill or kill toteuttaa toimeksiannon heti kokonaisuudessaan tai sitten poistaa sen, jos ei se ole tähän kurssiin mahdollista. Eli jos nyt laitettaisiin osto 10 kappaletta kurssilla 12 euroa, niin meidän toimeksianto käytännössä vaan poistuisi saman tien, koska kukaan ei ole niin matalalla tällä hetkellä valmis osakkeita myymään. Ja fill and kill -toimeksianto sitten toteuttaa sen osan, joka on mahdollista, ja poistaa loput, tai sitten ei tietenkään toteutu, tai poistaa sitten kokonaisuudessaan, jos ei mitään osuutta ole mahdollista toteuttaa, mutta jos nyt sattuisi olemaan niin, että siellä olisi myynnissä 5 kappaletta tähän 12 ja kukaan muu ei sitä ennen meitä kävisi ostamassa, niin fillankillillä me saataisiin se 5 kappaletta ja loput toimeksiannosta toteutuisi. Poistuisi. Ja sitten tässä on ihan osto- ja myypainikkeet, niin näiden suhteen kannattaa olla hyvin tarkkoja, koska tässä ei tule enää mitään vahvistusikkunaa, vaan jos painetaan nyt osta, niin toimeksianto lähtee saman tien markkinalle. Eli tästä näkyy, että milloinko on toimeksianto tehty, ostotoimeksianto Fortumille ja se on markkinalla ja kappalemäärä ja kurssi. Ja toki halutessa me voidaan sitä muuttaa tai sitten poistaa toi toimeksianto. Nämä kaikki omat toimeksiannot ja kaupat pääsee tarkistamaan täältä kaupankäyntiotsikon alta. Eli tuonnehan jotkut voi asettaa useampiakin pitkäaikaisia toimeksiantoja, niin niitä voi sitten hallinnoida täällä. Eli nyt nähdään, että meillä on tämä yksi toimeksianto tuolla markkinalla odottamassa. Ja tosiaan voidaan käydä läpi toi muutos, eli siitä kun painaa muuta painiketta, niin pääsee ihan tähän käytännössä samalle sivulle, jossa voi sitten halutessaan kappalemäärää tai kurssia vielä muokata. Ja sitten kun on muutoksen tehnyt, niin klikkaa vielä tuosta muuta toimeksiantoa, eli voidaan sitä vaikka hieman laskea kurssia, niin se päivittyy sitten saman tien. Ja toimeksiantojen toteutuksesta vielä se, että toimeksiannot toteutuu saman tien, kun syötätte toimeksiannon, jos kurssi täsmää, eli joku on valmis myymään siihen hintaan, kun olette ostamassa tai sitten toisinpäin. Eli jos toimeksianto ei ole toteutunut, niin se jää odottamaan tänne omat toimeksiannot ja kaupat sivulle. Ja jos oletetaan, että se toteutuu saman tien, niin sitten se siirtyy täällä tähän kaupat puolelle ja sen jälkeen osakkeet näkyy heti salkussa. Eli poistetaanpa tuo ja tosiaan nyt, jos tämä meidän toimeksianto olisi toteutunut, niin se näkyisi heti täällä salkun yleisnäkymässä. Eli tähän olisi tullut uusi rivi ja meidän Fortumit, kappalemäärät ja keskikurssi ja niin edespäin. Ja siinä on oikeastaan noi tärkeimmät tuosta kaupankäynnistä. Voidaan vielä pikaisesti käydä salkun asetuksia ja näitä raportteja hieman läpi. Eli täältä salkkuotsikon alta tosiaan pääsee myös asetukset sivulle. Eli täältä voi käydä muokkaamassa esimerkiksi yhteystietoja, tarkistamassa salkun yleiset tiedot. Täältä saa myös esimerkiksi tämän
arvo-osuustilinumero, jos vaikka arvo-osuustilin siirto tulee ajankohtaiseksi, ja oma viitenumeron. Tämä PIN-koodi on hyvä käydä itse asettamassa. Se on puhelintunnistautumista varten tällainen turvakoodi, ja sen voi itse asettaa täältä muutosalkun asetuksia kohdasta. Samalta sivulta pääsee myös hallinnoimaan ShareVillessä jaettuja salkkuja ja vaihtamaan esimerkiksi käyttäjätunnuksen tai salasanan. Palvelun kieli on meillä joko suomeksi tai ruotsiksi, niin sen muutoksen pääsee täältä tekemään. Halutessaan voi tilata kauppavahvistuksia meiltä joko sähköpostitse, tekstiviestitse ja sitten, okei, tässä on vielä sitten tuo quick trade-mahdollisuus, eli voi tällaisen hieman nopeampaan kaupankäyntiin tarkoitetun ominaisuuden tuohon kaupankäyntiin liittyen aktivoida. Tekstiviestivahvistuksista sen verran, että ne maksaa sitten 20 senttiä kappaleelta ja sähköpostit on ihan maksuttomia. Passivointiaikaa, eli se, että kuinka pian palvelu kirjaa ulos, jos on toimettomana tuossa tietokoneen ääressä, niin sitä voi muokata. Eli se on vartti toi lyhyin aika, niin jos ajatellaan, että ei varttiin käyttäisi palvelua, niin sitten pitäisi kirjautua aina uudelleen sisään. Se on meillä nyt 4 tuntia. Sitten tässä on asiakastuntemusta ja sisäänkirjautumissalkkua voi vaihtaa. Siinä ne. Ja sitten noista raportoijista, niin tosiaan Nordnethan ilmoittaa automaattisesti kaikki verotiedot verottajalle. Eli lähtökohtaisesti riittää se, että tarkistatte vaan veroilmoituksesta, joka tulee keväisin, että meidän ilmoittamat tiedot pitää paikkansa. Ja siihen tarkistuksen tueksi voi käyttää täältä vuositiliote ja luovutukset sivulta löytyviä raportteja. Eli täällä löytyy veroraportit 2015, se on tällainen 9A-raportti nimellä kulkeva raportti. Siinä käytännössä näkyy vuoden aikana toteutuneet luovutusvoitot tai tappiot. Siinä on siis huomioitu osakkeiden luovutushinta, eli myyntihinta, sitten hankintahinta, eli paljonko ollaan ostettaessa maksettu, ja kaupankäyntikulut, eli hankinta- ja myyntikulut. Ja raportin alareunasta saa tuon yhteistuloksen näkyviin, että paljonko on voittoja yhteensä ja tappioita yhteensä, ja sitten tulos kokonaisuudessaan. Täältä raportoitaisiin noita päivämääriä muokata, eli tämä raportti voi hakea historiallisilta päivämääriltä myös. Ja meillä päivittyykin tähän raporttiin automaattisesti tällainen vuoden 2016 tai aina kuluvan vuoden 9A-raportti niin, että voi katsoa, että paljonko on kuluvana vuonna syntynyt voittoja tai tappioita. Sitten täällä on hieman erilaista raporttia, että jos ei ole esimerkiksi hankintahintoja tiedossa, jos on joskus kauan sitten saanut osakkeita tai muuten hävittänyt ne hankintatiedot esimerkiksi arvo-osuustilin siirron yhteydessä, niin voi katsoa tuon raportin hankintameno olettamalla. Sitten täältä saa luettelon arvo-osuuksista vuoden lopussa ja alussa, osinkoraportin ja sitten myös tämä, paljonko on palvelumaksuihin mennyt. Ja tämä osinkoraportti käytännössä aukaisee tapahtumat ja laskelmat sivusta tällaisen osinkoraporttinäkymän. Eli tämä voi itsekin käydä
tapahtumat ja laskelmat sivulta valitsemassa tapahtumatyypiksi osinkoraportti ja sitten palutut päivämäärät ja päivitä. Ja lopuksi vielä haluan mainita sen, että jos tulee mitään kysyttävää, niin meille saa toki aina soittaa tai lähettää viestiä. Ja täältä asiakaspalvelun alta löytyy hyvin kattavasti kysymyksiä ja vastauksia eri asioihin. Eli suosittelen täältä käydä vilkaisemassa ensin, koska yleensä vastaus on ihan heti saatavilla täältä. Ja jos ylipäätään lähetätte meille viestiä, niin se turvallinen keino on täältä sisäänkirjautuneena Salkun viestikeskuksen kautta, niin silloin me saadaan täällä ensinnäkin tarkistettua ne asiakastiedot, niin vastauksen laatu on parempi ja siinä on se turvallisuustekijä, että jos ihan ulkoisesta sähköpostista meille lähettää viestiä, niin ei sitten noita asiakastietoja voida lainkaan kommentoida. Ja tosiaan puhelinnumero vielä löytyy täältä. Meillä on asiakaspalvelu avoinna arkipäivisi 9:30 ja meklarit on vielä tuohon 9:00 asti. Ja kaupankäyntiin liittyvissä asioissa voi myös soittaa tuohon kaupankäyntilinjaan myöhemminkin, niin se sitten 7:00 jälkeen yhdistyy Ruotsin meklareille, niin heidän kanssaan asiointi onnistuu ruotsiksi tai englanniksi. Siinä oli esitys tällä kertaa. Tosiaan haluan vielä sen painottaa, että täältä Salkku-otsikon alta löytyy lähestulkoon kaikki tärkeimmät omaan salkkuun liittyvät toimenpiteet. Tosiaan nämä salkun yleisnäkymät, tapahtumat, salkkuraportti. Sitten jos on omia yhtiötapahtumia, niin niihin pääsee vastaukset täältä jättämään. Tilisiirrot onnistuu täältä. Kaikki asetukset ja raportit löytyy myös täältä. Eli oikeastaan tämä on se, mitä tulee yleisesti kaikkein eniten käytettyä. Mutta sitten toki markkinavälilehden alta löytyy noita osakelistoja ja omia listoja ja sitten tietysti kaupankäyntikohdan alta nämä omat toimeksiannot ja kaupat on sellainen tärkeä muistaa. Mutta kiitokset kaikille osallistujille. Mä jään vielä vastailemaan kysymyksiin, niin laittakaa ihmeessä kysymyksiä, jos jää joku vielä askarruttamaan tai sitten soittakaa tai lähettäkää viestiä tuonne asiakaspalveluun, niin vastataan sitä kautta. Kiitokset ja mukavat illan jatkot kaikille. Okei, sieltä tuli kysymys, että jos osakkeet on siirretty meille toisesta pankista, niin miten nämä osakkeiden ostohinnat saadaan näkyviin? Niin ne voi ilmoittaa tuolta meidän palvelun viestikeskuksen kautta, niin saadaan ne lisättyä täällä. Niistä hankintahintojen päivityksestä velotetaan 10 € per osakelaji tai maksimissaan 50 €. Ja toki halutessaan sitä keskikurssia voi itse päivittää salkun yleisnäkymässä, mutta silloin kannattaa huomioida, että ne tiedot ei automaattisesti mene veroraportille, jos osakkeita myy. Eli siinä vaiheessa sitten pitäisi itse ilmoittaa ne tiedot suoraan verottajalta.
Ja sitten tuli kysymys, että jos ostaa seuraavana päivänä samaa osaketta lisää, niin lisätäänkö se samaan riviin kuin tämä vanha? Niin kyllä. Että jos ajatellaan, että ostaa vaikka 100 kappaletta Fortumia tänään ja 100 kappaletta huomenna, niin silloin siinä salkun yleisnäkymässä sitten huomenna näkyy yhteensä 200 kappaletta. Ja nämä hankintaerät, eli todennäköisesti hinta on ollut vähän eri, tai kappalemäärät voi olla eri, niin siitä salkun yleisnäkymän ostoerittäin välilehdeltä voi sitten tarkistaa näin, että millaisissa erissä ja milloinkaan ja mihinkä hintaan osakkeet ostanut. Ja tähän liittyen tuli jatkokysymys, niin, että tuleeko keskihinta silloin näkyviin ostohinnaksi, niin joo kyllä, eli käytännössä se lasketaan niin, että jos ajatellaan ihan yksinkertaistetusti, että on tänään ostanut yhden osakkeen 10 euron hintaan ja huomenna ostaa yhden osakkeen 20 euron hintaan, niin silloin keskikurssiksi tulee 15 euroa, eli niiden keskihinta. Ja se kannattaa huomioida, että keskikurssi sisältää myös välityspalkkiot, eli se saattaa sitten välityspalkkioista johtuen olla pikkasen korkeampi kuin se alkuperäinen ostohinta. Ja sitten tuli kysymys, että jos tekee uuden toimeksiannon samasta arvopaperista ennen kuin edellinen kauppa on toteutunut, niin peritäänkö siitä uusi välityspalkkio? Välityspalkkio veloitetaan ainoastaan toteutuneista toimeksiannoista, eli suoraan siitä toimeksiannon syöttämisestä ei veloiteta välityspalkkiota, mutta jos ajatellaan, että syötetään kaksi erillistä toimeksiantoa, niin että vaikka aamulla ostaa vaikka Fortumia ja se toimeksianto toteutuu, niin siitä veloitetaan välityspalkkio ja sitten jos iltapäivästä tekee uuden toimeksiannon ja se toimeksianto toteutuu, niin myös siitä veloitetaan välityspalkkio. Eli se välityspalkkio veloitetaan aina toteutuneesta toimeksiannosta.